Hei, tässä lyhyt esittely visionarc.fi-sivusta. Visionarc.fi-sivulta menee keramiset laatat välilehdelle. Aluksi tehtaat, joita tuomme maahan, ja heidän mahdolliset sertifioinnit tai sertifikaattitodistukset. Sen jälkeen tehtaittain ja sarjoittain löytyy tuotteet allekkain. Sarjan kohdalla on sarjan nimi, mitä sarja edustaa, hiekkaa, kiveä, marmoria ja sitten onko laatta mahdollisesti Suomen varastossa. Tuotteen omalla sivulla on ajantasaisin tieto tuotteesta, kaikki tarkat koot, onko tuotteessa R10, R11, mitkä R11 se koot on, mitä värejä löytyy, mitä esitteitä, teknisiä ynnä muita tietoja. Ja folderikohdasta voit tarkastaa, millainen on sarjan tämänhetkinen voimassa oleva folderi. Visionarcin yksi palvelulupauksista nopea mallitoimitus. Suurimmassa osasta löytyy 30 senttiä kokoinen mallipala, jonka kun tilaat sen 10 mennessä aamulla, saat sen seuraavana päivänä. Täytät tiedot, minkä värin haluat tai folderin, ja lopuksi täytä kohdetieto. Jos et ilmoita kohdetta, kirjoita salainen tai yksityishenkilö. Toivotaan, että löydät VisionArc-sivulta etsimäsi laata. Kaikissa meidän foldereissa, joissa on VisionArc-tarra, löytyvät myös visionarc.fi-sivulta. Tarrassa on myös kerrottu, onko laatuluokka kaakeli, klinkkeri vai porseleena, ja onko se minkä tyylinen, kivi vai marmori ja niin edelleen. Ole minun yhteydessä teknisissä, asentaminen tai hinta-asioissa, tai pyydä käymään minua teidän toimistolla. Hei!